tule hintaa. Nyt aletaan olla aika hyvällä alueella. Joo, niin on. Tuu tänne ihan kulmaan, niin myrskissä yrittää käsi muuten. Tuu ihan tänne kulmaan. Tonne kulmaan. Niin. Siitä nyt myrskissä yrittää kädet paremmin. Annat sen myrskikselle. Mä tuun syli istuun. No. Vittu mä tuun oikeesti sun syli istuun. Nonni. Tää tappi tuntuma. Älä nyt saatana. Tää on hieno. Se on nyt siinä. myrskis siinä, Se on siinä nyt. Kohta saat. Ei oo välttämättä vielä. Ei vielä. Mä vähän yritän antaa siinä runtuun, jos se Jos mä sammutan koneita. Joo, sammutan. Nyt voit varmaan sammuttaa. Voi rauhoittaa. Joo. Se on iso. No niin, sit vaan haavi veteen. Se on niin saatana lähellä. Haavi veteen. Vaikea. Haavi veteen. Kato, ui suoraan haaviin. Ei istu. No niin, hei, nyt seuraava täytyy sitten osua. No vittu kun se meni just ohi. Niin, mutta tarvii tähdätä. Pitäisikö ottaa koukulla? Älä nosta ylös suoraan. Nyt Se on paha. ota. Sä oot liian lähellä. Mä näen sitä kalaa. Joo, mä otan sen vähän ylemmäs. Nyt se on puhki. Siinä on siima pää ympärillä onneksi. Joo. Joo. Mä katsoin, että se menee tuolta lenkistä. Nyt pitää tulla. Mä myrskis! Nyt Kansaa! Bravo! Hienoa. Sieltä löytyy se varmaan ei riitä välttämättä 6 kiloa. Harri, ota tuon vappu. Mä näkin tykkään, kun sä istut mun sylissä. Tarvitaan se puli. Ei se on tossa. Ota Janne se tosta mun Toi riittää. Joo, vedä sille. Oles kaveri. Mä läuta mikä kala. Pidä se haavi. Tästä tulee vielä tilanteita, kannattaa ottaa videon loppuun asti. Voi vittu, se on takiskin aika monta. Kuinka sä sait tehtyä video tästä? Kaikki, nuojakin menee. Niin. Mä en tykännyt, kun Janne istui mun sylissä. Se oli ilkeetä tässä hommassa. Eikä kukaan nähnyt. Se oli surkeita tässä kalahommassa. Bravissimo Janne! No niin, huikkainen pullo käteen. Kyllä varmaan tarvitsee ottaa.